No niin, mä olen nyt perillä. Täällä mummo ja vaarin mökillä ollaan. Niin kuin ei varmaan kuule, että on Kenjunnan. Ne on tytöt. Ne on jo uimassa. Ja niin. Mä en mene tästä kohta uimaan ja saunomaan. Et joo. Et joo, mä en nähnyt hetkeä aikaa juttelemaan, koska mä voin, miksen mä sais. Hetkeä aikaa jutellaan. Toivottavasti on kiva tuolla mökillä. Ainoa on sille ollut kiva, mutta joo. Nyt mä olen siis perillä ja. Kohta mä menen tonne järveen. Ja niin. Ei mitään muuta ollut. Ja joo. Se on heippaa.